haluan luoda nuolen tämän kartan päälle, vaikka kuvailemaan golfvirtausta. Käytössä on siis pohjakuva ja luon uuden tason tämän pohjakuvan päälle. Varmistan, että tämä ylempi vielä käyttämätön taso on valittuna. Valitsen sen jälkeen polkutyökalun. Aloitan napsauttamalla. Pidän alhaalla ja vedän. Napsautan. Pidän alhaalla ja vedän. Napsautan. Pidän alhaalla ja vedän. Napsautan. Tätä voi hiukan muutella. Teen nämä ankkuripisteet vähän pehmeimmiksi. Mutta muuten se saa esimerkkinä kelvata. Teen sitten valinnan tästä polusta ja varmistan vielä, että tämä taso on valittuna, jolloin tämä valinta liittyy tähän vielä käyttämättömään tasoon. Voisin tässä käyttää ämpärityökalua ja valita väriksi vaikka sinisen. Se ei mielestäni näytä hyvältä päin, vaan haluan häivyttää värin ja käytän sitten Gradient Toolia. Gradient Tool toimii sillä tavalla, että se häivyttää värin edustaväristä taustaväriin, joten vaihdan taustavärin punaiseksi. Vedän linjan siitä kohdasta, mistä haluan, että edustaväri alkaa, ja kohtaan, mihin taustaväri päättyy. Ja kun valitsen vaikka jonkun toisen valintatyökalun, niin tämä jää valituksi. Voin vielä muutella tämän tason peittokykyä. Jos tämä peittäisi jonkun saaren tai muuten jonkun tärkeän sanan tai yksityiskohdan, voin muuttaa peittoastetta. Ja tämä toimii siten, että kun peittokyky on vain osittainen, niin sen alla oleva taso paistaa tämän tason läpi.